Ihan yksinkertainen juttu. Sen kun teet sitä, mitä haluat. Sitä, mitä huvittaa. Kuka sua estää? Jos jotain oikein haluaa, hinkuaa, eikö sen sitten saa? Helikopterin ja maailman rauhan. No minäpä haluankin kieriä nurmikkorinnettä hurjana kyljet kierskuen. Syödä värikästä salaattia sormin. Puhua kaikki sanat korville, jotka kuuntelevat. Istua hiljaa vierekkäin. Vaikuttaa hyvän kasvuun. Katsella aamuista ratapihaa. Kävellä pojan kanssa käsi kädessä. Uida syvässä vedessä pelkäämättä. Osallistua tärkeisiin hetkiin. Kirkua intohimosta. Lukea parhaat kirjat. Nähdä uusia rantoja. Ihmisiä, joita taistelu ei ole tehnyt kyyniseksi. Filosofoida tiskiharja kädessä. Pitää kaappini siistinä. Tanssia lauantai-yönä ja sunnuntai-aamuna. Miten on? Onnistuuko?